No niin, huomenta kaikille. Ollaan lähdössä tässä Särkänniemen vähän seikkailee. Kattelee mikä meininki. Joo, tosiaan lähdetään minä ja Elkku tuosta ja sit pitäis ottaa vielä tuo Soikku ja Sami pariskunta kyytiin tästä. Niin päästään menemään. No niin, ollaan lähdössä Särkänniemelle päin ja saatiin tuo pariskuntakin kyytiin tuolta. Jee! Mitkä fiilikset hän? Hyvät fiilikset. Mä oon käynyt viimeksi Särkänniemessä varmaan joskus 3 vuotta sitten tai 4 tai 5. Joo. Mä en edes muista milloin käynyt viimeksi. Sä oot varmaan ikinä käynyt. Itellä on varmaan joku 10 vuotta, kun ei sitten ihan niin paljon. Ehkä 7 vuotta saattaisi olla järkevä arvio. Me lähdetään tornadoon ilmaan. Hän kuumottanut pitkään aikaan käynyt. Apua! Ei, tää on siisti laite. Paras mitä särkit löytyy. Tuli aivan kuumotus päällä. Mitäs? Mitkä fiilikset? Jännittää helvetistä. Ei kai. Ota mäkin meidän slaavikin. Slaavikiikki-tiimi. Tuu säkin Elmeri vielä. No niin, näin jonotetaan MotoGP:hen. Kuinka on tällaiset amikset tossa? Sami, mä tuun niin kiiklaasti tuohon seinäänkin. Moi moi! Kohta lähtee. Olipas se hupaa. Ihan HC meili. Mä tykkäsin ihan sikana joissain kohdassa. Mä en katsoin miten ton paki saa pois päältä. Joo. Tässä on semmonen tukkijoki. Tuosta vaatteet ihan märkänä ja kaikki märkänä. Ja mä olin siellä takana ja mä en kastuit niin paljon. Ja mä väitin, että eessä istuva kastuu vähiten, mutta näkyykö siltä? Näyttääkö siltä? Sä kastuit eniten. Niin tultiin syömään tänne, mikä tää oli, joku pizzeria? Pelle. Ja sai kyllä jonottaa ihan tarpeeksi kauan, että siinä on tulos. Joo, en muista milloin olisi viimeksi ottanut yhtä paljon jonoa. Onks hyvä? On. Mä oon 2 jalalla. Joo, tässä on pakko itse kirjoittaa syödä. Vekkuli. Nyt tuli kyllä syödä. Vai tää? Kas sä tunnet miltä tuntuu olla minä? Siinä slaavikikki. Hei, tää on kyllä aika hauska. Hei, tuolla se ei muutu mihinkään mettiin. Ai Linna, kato tätä. Se on ihan sika ison pää. Mitä tää tekee? Niitä huomaa vaan silloin, jos tän kameran pitää oikein. Katso, mikä täällä on sitä kääpiä. Joku päästänyt pikku. Mutta oliks tää loite? Jos täällä on mitään muuta. Mitä? Onko täällä muut? Jaksaa. Toinen suuntaan! Kuissa. Nyt on niinkäs Samille humaa.
Ai täältä! Älä vittu täällä on. Ei mitään! Antakaa! Oi joo! Tää on plurrikuva. Niin tääkin oli äsken plurri. Mitä helvettiä? Mitä? Ei nyt tää tarkoita. Jes. Mutta tää meni hajalle. Hei, mitä täällä tapahtuu? Mennäänkö me väärään suuntaan? Mennään takaisin. Mikä tämä on? Tästä tulee vähän huono olla. Ruoan jälkeen. Tää ei lopu ikinä. Tää ei lopu ikinä. Tää ei sit lopu ikinä. Ahtaan paikan kammut loppua. Vitsiä. Tänne. Ei näytä nyt tietä. Näytti se. Show me the way. Joo. Alo. Niinkö? Mitä kulma siitä? Kyllä se suht oksettava mesti. Mä otan tossa heidät sen. Heittoa saat. Siellä on siellä. Sitä 2 vaatijat on. Sitä on paremmin. Se oli oikein. Keskity. Hyvä yritys oli. Kiitos. Oli toi ihan hyvä yritys. Tää oli ihan paska yritys. Mä tultiin tähän Särkänniemen Koiramäen maatilaosuudelle. Täällä jotain elukoita pitäisi olla. Käydään vähän räpsuttelee ja selittelee. Kyselee mitä elukolle kuuluu. Bää. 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 Enhän nyt sitä jyrsky, tuu käymään täällä. Tule. Vähän väsyneen näköistä porukkaa. Sillä. Mitä sä soitku teet? Se on lehmää. Kokeile säkin. Tuolla oli yksi. Yksi. On revitty toinen pois. Herra jumala. Kaikkea sitä keksitään. Tule. Täällä nyt, tuli. Nähän myydään nyt voidaan. Kato. Lähemmäs. Siihen jäi jumitta. Ihan yltä sili. Sille Elsi, kumpi sä oot? Terve. Terve. Kyllä, mä sen jotain samaa näköä. Moro. Nyt tänne tulee. Tule tänne. Oi se tulee. Radio. Terve. Mä haluun possun. Ui se mennäs nappasta. Kuolos. Mä haluun selfieä tällä sekaan. Possu, katsokaa tänne. Possu selfie. Possu. Katso tänne. Kato, et varasti syö sun hiukset. Niin. Nauta. Oliko muuta lisättävää? Mikropossu. Polvenkorkuinen lemmikkipossu. En kyllä ikinä kuullutkaan. Niin, löytyyhän se alpakkakin teitä vihdoin. Tai alpakat. Teitä mä oon etsinyt koko päivä. No nosta tekoihin ja ala tulla tänne. Joo, sinä juuri. Siellä niin. Hei. No niin. Terve. Ala tulla tänne. Ei jaksa. Nyt nouse leipärukinen. Epäset saanko juustoa vähän? No okei, jos mä teen juustoa. Ui kamala. Mitä saa?
Mitä mun pitää tehdä? Siitä ota tarjottimen ja muotin eteesi ja sitten sitä juustojauhoa taputellaan sinne muottiin. Toi on ihan sika-outoa. Kokeilkaa vielä. Pitäisikö tätä laittaa paljon? No sen verran ainakin nyt, että pohja peittyy. Tietysti mitä enemmän, ihmettä? Niin sen tukevampi juusto tulee. Se on kineettistä hiekkaa. Sitä saa ihan ostaa omaksi asti tuolta Kinkelinin kauppahuoneelta. Toi on sika. Jos niin paljon tykästyy, että haluaa viedä kotiin viemiseksi. Kineettistä hiekkaa. Never heard. Minäkään en ole semmoisesta kuullut, mutta hiekka on kyllä tuttu, mutta ei se kineettinen osa. Sitten se kipataan siihen tarjottimelle. Ja muotin voi nostaa ja katsoa, että minkälainen juusto tuli. No ensimmäiseksi juustoksi se oli ihan Se on hyvä. Ihan loistavaa. Loistava juusto. Uskomaton. Sitten kun vähän vielä harjoittelet, niin varmasti onnistuu Mutta jatkossa. hiekka on kyllä ihan uskomatonta. Tää on makeeta. Tai niinku sotke tavallaan Se paikalla. ei sotke onneksi. Kiitos, kiitos. Hauskaa päivän jatkoa teille. Moi moi. Anna mennä, anna mennä. Okei. Yes. Champion. Mennään taas kastelee itsemme. Ketä koski seikkailuun. Kaa tihkuttaa vettä ja muutenkin. Anna sitä märkiä. Mutta ei tiedä mikä reuna näistä on sitten. Niin. Kohta kastutaan ja se ei oo yhtään kivaa. Sami ei ainakaan tykkää yhtään, että kastutaan. Älä nyt Sami. Se voi olla vihainen koko loppupäivä. Kesä kuivaa, paitsi ettei kuiva. Niin. Vettä sota. Kesä kuivaa, paitsi nyt ei oo kesäilma. Top 3 laitteisiin menee ehdottomasti melkein kärkisijalle WC. Kyllä paras laite. Mitä helvettiä, saippa kun. Tää on ihan selvästi pahin laite täällä. Oho, tää oli pitkä laite. Kyllä, ultimate kuumotus päällä. Hei, sitten uudelleen rundille. Vika tornado case ja sitten voi saada pois. Alkaa olemaan vattasen verran jumissa. No niin, nyt on Särkänniemellä seikkailtu ja takas täällä koululla. Illalla olisi pienet bileet tossa pubissa, kun alkaa koulu olen taputeltu tässä. Tässä sillä heilut. Taputeltu tässä pikkuhiljaa ja... Niin. En mä tiedä, mä varmaan teen silleen, että mä pistän tän Särkänniemi-vlogin erikseen ja sitten tästä illasta vielä teen oman systeemin, että tulee tavallaan 2 vlogia samalta päivältä, mutta tuskinpä se ketään haittaa. Mutta ei, näillä mennään. Ja muistakaa tietenkin aina seurata ja tykkäillä ja kommentoida videoita. Kiitos!